ennen tässä ratsia. Se oli ratsia oli tuohon noin jäällä. Oli aika satana raskas kaasu mun sillä hetkellä justissaan, niin se olisi kortti lähti. Sikil voinut niin sanoa vedota siihen, mutta siis mä tarvitsin kortin töihin. Mutta en mä oikein viittinyt, kun mä olen sellainen aika vähän noit veroja maksellut. Noin niinku paljonkohan. Noin niinku en yhtään. Pimeästä. Niin mä ajattelin, että ottaisitko sen tämän paska-auton, niin hoitaako se sinne, tai sä pääsit tienaama vähän lantteja tonne taskun pohjalla. Mulla taitaa olla tässä edes semmonen työmiehen lomaitto. Vähän niinku pidemmäksi aikaa. Ei tarvitse mennä enää eikä ollenkaan töihin missään kohtaa. Ei tarvitse ehkä mennä ollenkaan töihin. Ei saatana! Thank you.